Noniin, 40 takana, 3,45. Ihan ok sivallus. Reitti tosi hyvä. Keräs kiitosta, että tosi paljon teknistä ajamista, mutta sitten taas rytmitetty hyvin, että tosi hyvä reitti. Tosi paljon teknistä polkua, mutta taas sitten välillä pääsee vähän huilaamaankin, että on pitkiä pätkiä teknistä ryskettä ja sitten sen jälkeen taas vähän iisimpi setti ja taas sitten päästään uudelle hienolle polkupätkälle, että kaikki tykkäs kyllä, että alussa on aika rankkaa, on nousua, vaikeat polkua. Sitten pikkasen helpottaa siellä keskivälillä, ei ole niin paljon nousua, mutta hienoa pätkää ja sitten viimeinen kymppi on taas sitten tosi raskas, että ihan viimeisillä kilometreillä noustaan käytännössä 2 kertaa tonne koko mäen päälle, niin siinä sitten viimeistään kyllä erottuu, että kuka on kuka. Reitti on tosiaan nyt hyväksi havaittu, ei mitään. Pikkasen viimeistellään vielä, oksia katkotaan ja siimaleikkuri vähän availlaan paikkoja, missä nyt pääs vähän vielä hakkaan käsille, mutta muuten ihan ajo valmis ja 26. päivä sitten ei muuta kuin kaikki viivalle ja lyödään kellot käyntiin ja katsotaan kuinka kauan siinä sitten menee. Ihanaa, kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille tähän puolelle.